Täällä järjestetään tämmöistä kuormapyörien yhteiskäyttöä tälle 10 asuntoyhtiön kokonaisuudelle ja tehdään sitä mahdollisimman helppoa ja hauskaa. Niitä varaillaan tuolta verkkopalvelusta niin kuin varaisi kirjastosta kirjoja. Sitten tullaan tänne kontille, avataan ovi puhelimella ja sen kun lähdetään sitten polkemaan. Kuormapyöriä voi käyttää monenlaiseen eri käyttötarkoitukseen. Niillä on menty lähipalveluita käyttämään ja pisimmillään 20 kilometrin lenkkiä uimarannolle. Helsingin kaupungilla on myös pyöräilyn edistämisohjelma, joka pyrkii lisäämään polkupyöräilyn määrää kaupungissa tavoitteena, että noin 20% kaikista matkoista tehtäisiin polkupyörällä vuonna 2035 ja tietysti tavarapyörät on yksi tärkeä osa tämän tavoitteen toteutumista. No tietysti tällaiset kokeilut on jo sinällään hyödyllisiä, niistä saadaan tuloksia, nähdään mikä on toiminut, mikä ei ole toiminut ja tietysti sitten kun jatketaan samoissa merkeissä, niin pyritään ottamaan käytäntöön niitä ratkaisuja, jotka toimivat hyvin. Ja tällaisissa tapauksissa varmaan on tärkeää myös, että kaupunkilaisten tietoisuus tällaisista kokeilusta ja niiden käyttömahdollisuuksista leviää. Se ei tapahdu ihan välttämättä vuodessa eikä kahdessa, mutta pikkuhiljaa se etenee ja tällöin käyttäjiä saadaan enemmän ja näistä kokeiluista enemmän hyötyä. When we have like quite an ugly container, just a shipping container, it's not all that nice to look at. It obviously has a lot of uses, storage uses, very good in this situation, but of course it's got to fit into its surroundings. Trying to put the greenery to this situation, then it fits into its surroundings a lot better. And because we have the outdoor kind of like the wall situation, but we've also got the roof situation, then even from windows up above, then it looks really good at the same time. And we're looking at these kind of ecosystem services, how we can use nature to kind of cope with, for example, hotter temperatures and also, for example, let's say heavy storm waters and things like that. So this is a solution that you could bring instant kind of greenery, instant biodiversity into the urban situation. Kontin mansamoinnista on kyse, että saadaan vähän maastoutumaan tähän ympäristöön tätä konttia. Että sinänsähän se ei ole mikään hieno rakennus, mutta lisäämällä sitä vihreyttä juuri katolle ja seinille, niin saadaan siitä hyvän näköinenkin. Ulkonäkö on parantunut valtavasti näitä vihreiden seinien ja kattojen mukaan. Ja heti asennusvaiheessa tulikin asukkaata parvekkeelta palautetta, että onpa hienon näköistä. Tähän mennessä on opittu tästä kokeilusta täällä Katajaharjussa, että soveltuu tämmöiseen kaupunkikäyttöön. Saadaan sovitettua tämmöiseen useamman talon niin kuin yhteiseen käyttöön ja sillä voidaan sitä aika pitkiäkin matkoja tehdä. Ja erityisesti tämä niin kuin pyörän käyttötarpeet, lapsia kuskataan, tavaroita liikutellaan, niin se on aika monipuolista loppujen lopuksi. No, kokeilusta on opittu ainakin se tähän mennessä, että viestinnällä on tosi iso rooli, että miten asukkaita tavoitetaan ja miten saadaan viesti kulkemaan sinne asukkaille, että mitä täällä ollaan tekemässä, mitä kokeilussa tapahtuu ja mitä se nyt sitten kokeilun käyttäminen itsessään tarkoittaa ja miten asukkaita päästään opastamaan siihen. Ja se tosiaan, että ollaan täällä asukkaille face to face ja kerrotaan, että miten kokeilu toimii ja miten sitä voi käyttää, niin se on tosi tärkeää. Ja sitten toki tietysti oppina voi olla myöskin se, että kun ihmisillä on omia arkisia liikkumistottumuksiaan, niin he ei tietystikään heti ole myymässä autoaan pois ja heittämässä pussikorttia ojaan, vaan sitten asiat tapahtuu pikkuhiljaa.